kuitenkaan auta! Jepsan keksan. Mitäs sitä kehtaisi sanoa? Liike moikka! Tuo tarina, pitäkää tunkkinne kaverista, sopii kyllä minun johtuen elämänkokemuksestani ja siitä, että en osaa enkä halua väitellä, että kyllä mä heitän, pitäkää kanne. Joo, tein tällaisen tunkkivideon, olen tehnyt vähän tunkkihankintoja, on tulossa se vuoden aika, jolloin marketit ilmoittavat takaisinvetoja huonoista, halvoista tunkeista. Ja keskustellaan myös renkaan vaihtamisesta. Siellä kommenttipalstalla saa olla aktiivinen ja kertoa omat mielipiteensä. Ja tässä videossa ei ole kaupallista sisältöä. Älkää ostako yhtään mitään, mitä minä tässä esittelen, sillä kuitenkin te ostatte. Olen tehnyt kolme tunkkia, on tullut taas hankittua ja ei tässä mä sit kokosin verstaistani ja komeroistani joitakin tunkkeja. Muutama pullotunkki siitä puuttuu ja yksi hallitunkki. Kyllä siinä holistiseeraamista on. Niin lähdetään vaikka siitä, että mä kerron, että miksi mä nyt jouduin näitä tunkkeja miettimään erikseen vielä uudestaan. Nimittäin mä tarjoan sellaista renkaanvaihtopalvelua kotona. Mä menen ihmisten luokse vaihtamaan renkaat ja mulla pitää olla semmoinen mukavan kevyt kalusto. Ja mulla on tässä tällainen, tää on BGS:n tunkki, hallitunkki. Mä pidän tästä hyvinkin paljon. Tässä ei ole mitään muuta vikaa, tää painaa ihan mahdottomasti. Niitä joutuu sitten koko ajan siirtämään niitä tunkkeja. Ja sit mulla oli ennestään tuolla korjaamon tuolla traktoripuolella tällainen 3 tonnin tunkki. Se sitten taas on myös raskas ja eikä se nosta kovinkaan tai mene kovinkaan alas. Niin, ja sitten mä aloin sitten hakemaan sitä vaihtoehtoa, mikä sun oikein mukava oli. Sitten mulla tuli mieleen nämä vanhanaikaiset saksitunkit. Ja otetaan tyypit tähän väliin heti, kun mä koajan tätä Goodyearin pikkutunkkia. Laitetaan mutterimopoon täydet. Muuttuuko tunnelma? No, kyllä tässä renkaan vaihdettussa. No niin, kyllä se nyt alkoi pelittää. Tällainen saksitunkki on sitten monenkin auton takakontissa siellä, että ihan peruskamaa. Tämä kiinnostus saksitunkkia kohtaan heräsi tällaisesta vanhasta Nikestä. Tämä on ruotsalaisvalmisteinen ja varmaan jostain 60-luvulta. Todella tukeva, todella paljon tukevampi kuin tämä pikku Goodyear. Mutta mä en halunnut muuttaa siihen tuota pulttikantaa tähän nostosysteemiin. Tässä Goodyearissa se oli valmiina sen takia ja siinä mukana tuli vielä tällainen räikkälenkkikin. No siellä kysytään mistä hankit autovaraosat.fi. Ei ole kaupallista. Ja sitten tämä tunkki, otetaan sittenkin tämä seuraava esittely. Teistä moni on nähnyt tällaisen jossakin. Nostetaan tällä ensin golfin takapää ylös. Nimittäin mä vaihdan yleensä renkaat jos niissä on takakoukku, perävaunukoukku, niin tuo koukusta koko takapää ylös. Tunkka, tunkka, tyttönen, jousia se keventää, pidentää. Kato, mun laatat meinaa melkein painua. Mm.
No, nyt kun mä vertaan näitä, näiden painoa, niin mä otan samalla painolla kiinni täältä, niin ei kyllä nouse yhtään mihinkään. Niin tämä tunkki on, tämä on Mätänetissä, M-kaupassa myös myynnissä, MTX-nä. Tämä on sitten julasta ja maksoi vaan satasen. Tässä on tämä turbomäntä. Mä pidän siitä, kun tässä on turbomännät täällä. Eli se nousee alkuvaiheessa aika nopeasti ja sitten hidastuu sitten, kun sitä painoa siihen tulee. Eikä tässä ole välyksiäkään mitään liikaa. Sitten mä haan tällaisen nosturikumin sitten vielä erikseen tähän. Tässä on tämmöinen pieni lätyskä. Lätyskä kyllä, mutta tämä on aika tukeva. Se tuli sillä tavalla valittua ja nämä nostaa siis yhtä paljon nämä. Tämä punainen on sitten 2,5 tonnia ja tämä on 2,25 tonnin tunkki. Ne nostaa yhtä ylös. Tässä on sen mukavaa myöskin, kun tässä on nailon pyörät. Nailon eli pölyamidi, se on vahvaa sitkeä muovia ja se ei pidä pahaa ääntä betonilla. Ja se laskee myöskin riittävän alas, mutta laskee myöskin tämä meektuus, se laskee myöskin. No mitä muuta näistä tunkeista. Sitten tämä mun traktoripuolen tunkki, niin tämä on kuin IKH-malli. Tämä vaan turbo onkin, tässä on mekaaninen. Niin tämä on tämä 3 tonni. Tämä tulee nopeasti ylös täältä. Ja painaa myös paljon. Tässä BGS taitaa olla 10 millistä. Ei, taitaa 12 millistä levyä noin syrjät. No sitten kun mennään näihin takaisinvetotunkkeihin, niin ne on tämän näköisiä. Nimittäin mulla kävi niin, että mä ensin valitsin tämän sellaiseksi pikkumikran tunkiksi, johon mä nyt sitten valjastin tämän sinisen kurjaari. Pienten kevyjen autojen. Niin tää oli ensi mulla ja MTX tää on 50 tunkkia. On tässä joitain kivoja ominaisuuksia. Mutta kyllä tää on liian heiveröinen. Se mikä tässä on mukavaa on tää kääntyvä. Siellä oli toinenkin malli missä tää käänny. Tää pumppuvarsi kääntyy. Ja tämä tulee olemaan nyt sellainen aputunkki nyt sitten, koska hallissa, ketä lattiatasolla autoja laittaa, tai niin, oli se sitten pukeilla, niin monesti tarvitaan kahta eri hallitunkkia. Toinen vääntää kallistuksen vakaajaa ja toinen jousitus alatukivartta tai jotain muuta vastaavaa kääntää, vääntää. Se, mihin mä kiinnitän aina huomiota näissä tunkeissa, niin mua haittaa kaikenlainen välys täällä näin. Tää todella ärsyttävä klipsutus. Mä olen tätä jo suutaroinut. Tästä on puolet välyksistä nyt jo pois. No. Tämä iso raskan kaluston tunkki on ollut esillä jollakin videolla. En mä sitä juurikaan missään tarvitse. Mä olen sen korjannut nuorena poikana romulavalta. Raskan kaluston korjaamaan romulavalta. Painaa aivan mahdottomasti. Voi se parikymmentä tonnia nostaa kyllä. Kaikkein miellyttävin tunkki on tämä, kyllä tämäkin on mun videolla, niin on tämä mekaaninen major, onkohan tämä sitten majorin tunkki, vuorin tunkki tämä on. Isävainalta jäänyt, ei ole paljon käytetty, eikä välyksiäkään juurikaan. Se on miellyttävin käyttää. Niin pullotunkeista mä en puhukaan mitään. Tässä näkyy nyt minun kalustoa renkaanvaihdossa kaikkein eniten käytetty tulee olemaan tämä tehokas mutteriväni ja sitten mulla on matkassa vielä isompikin pyssy. Niin näistä momenttivarsista, nyt kun me kirisetään sen pyörän pultti tai mutteri, näistä mulla on tullut pyyntöjä, että voisinko mä tehdä videot, miten tällainen nyt oikein toimii. Miten se voi niin kuin momenttinsa sen hakata? Se tarvitsee siis iskevän vääntimen. No lujuusopillisesti mä sen pystyisin helpommin selittämään.
siinä on liukumoduulia ja varren pituutta ja akselin paksuutta. Moni teistä sitten taas luonnollisesti ymmärtää sen, että mitä lyhyempi varsi, niin sen vähemmän se joustaa. Tämä mene siihen sen syvällisemmin. Ja nämä mun varret, niin tässä on, tämä on 17 millin kiinteä hylsy ja 110 newtonmetriä ja sitten 120 newtonmetriä on siinä ja tämmöinen yleisvääntiöllä, puolen tuuman vääntiöllä ja sitten on 120, niin 110 ja 120 newtonmetriä. Näillä mä meinaan niin kuin pärjätä ja kyllä mä nyt autossa varmaan pidän mukana käsimomenttiavaimen, mutta en mä sitä käytä. No mikäs on teidän suositus nyt sitten tämmöisen yleismomentiksi? On peltivanne tai alumiinivanne. Alumiinivanteet on nyt kaikkein yleisempiä. Kun niissä vaihtelee se 110-120 ne momentit. Ja mä olen noissa omissa rompeleissani käyttänyt 120 peltivanteessa ja se on aina ollut. Se on minun mielestäni ollut sopiva ja noissa alumiinivanteissa voi joskus olla 110. Ja mä niitä sen erikseen sitten kun selvittää. Ei ne rengasliikekään niitä joka autoa erikseen selvitä. Ja sitten tässä on nämä muovipäällysteisiä, nämä vatahylsyjä, nämä yleisimmät pulttikoot. Ja sitten on tietysti ymmärrä, että tänä päivänä on hyvinkin erikoisia pulttikantoja ja lukkokantoja. Ne on sitten tapaus erikseen, ne on sitten syytä asiakkaalla olla. Sitten tällainen asia, mikä myöskin herättää keskustelua, on se pyörän pultin voitelu. Rengasliikkeethän ei yleensä voitele niitä pultteja ja muttereita ollenkaan, niin mä nyt hain M-kaupasta tämmöstä terva. Tää on niinku mutteritervaa, juu, mutteritervaa hain sitä varten, että mitä mieltä olette pulttien rasvaamisesta. Kun mä muistaisin, että tuossa mun museovolkkarissa on ohjekirjassa, että pyörän pultteja ei kuulu öljytä. Kenttäkompressori kulkee myös mukana. Täällä etelässä renkaanvaihto, aika ruljanssi voi venyä lähelle jouluakin, mutta siellä pohjoisessa on jo varmaan renkaita vaihdettukin. Tällainen tunkkipäivitys tuli tehtyä ja toivotan teille onnistuneita tunkkivalintoja.